Marko Pöyhönen, ei maaleja toisessa. Miltä tuntui jäällä? No meillä vähän oli huonompi liike kuin ekas eräs ja otettiin siksi jäähyjä, että pitää parantaa kolmanta. Pelaat pitkästä aikaa täällä Heinolassa. Onko kiekko muuttunut Mestiksessä edellisreissujen jälkeen? No ehkä jo, ne on taso vielä kovempi kuin aikaisemmin, että hyvää suuntaan sarjan taso menossa. Maalipaikka ei ollut tänäänkin ihan tarpeeksi. Miten se viimeisen eräs laitetaan se reppuun? No katsoa, missä on tyhjää tilaa ja laittaa sinne, ei se sen vaikea. Tsemppiä kolmanteen. Kiitti.